Joo, hiissasin sen nyt takaisin tähän hallin sisälle. Morjesta! Niin kuin näkyy, meillä on täällä ulkona aivan uskomattoman hieno keli. Ja mähän tässä oli hallissa tuttuun tapaan suorittamassa erinäisiä pajoitustoimenpiteitä. Mutta ulkona tuo keli rupesi pistämään aivoja vähän raksuttamaan, että eikö tässä niinku mitään muuta voisi välillä tehdä. No näin kun se on nykypäivänä helppoa puhelimelta katsella kaikenlaista, niin otin tuossa nettimoton auki ja rupesin kahtelemaan vähän moottorikelekkoja, että olisiko täällä jotakin halapaa yksilöä tarjolla. Ja silmään täältä pisti tämmönen oikein siistin näköinen yksilö. Lynxin Cobra GLS 500. Oikein tämmönen kunnon vanhan liiton muumikeulalla oleva yksilö. On erittäin siistin näköinen ainakin kuvissa. Ei oo penkkikään revennyt. No mähän sitten laitoin soittain tuolle myyjälle ja tiedustelin vähän tuosta kelkasta ja selvisi, että se on vuoden päivät seissyt lämpöisessä ladossa. No siinähän nyt heti herää kysymys, että onkohan se nyt ihan vaan, että lähempäs heti tuosta noin ajelemaan. Mutta minähän tuota tietoa vielä säikähtänyt. Päinvastoin siinä vähän alkoi jo sormet syyhyämään, että ei vitsi, siinähän voisi olla sellainen pikku näppäsykoppasu ja ajamaan. No ei siinä mitään, ihan hyvältähän tuo vaikutti. Homma meinas kaatua vaan siihen, kun se myyjä sanoo, että se kelekka on jossain ladossa ja se pitää sieltä nostaa rukkipiikeillä pois. Että hän ei rupea tänään 24 asteen pakkasessa käynnistelemään koneita. No mähän sitten mietin sinne, että ei vitsi. Se sitten siinä rupesi tarjoamaan, että eikös tuossa 3-4 päivän päästä ala pakkaset hellittämään. Mä rupesin raapimaan päätä ja mietin, että voi vitsi, että kyllä mä sen tänään ostan tai en ikinä. Mutta myös saatiin ratkaistua tuo rukkipiikkihomma sillä, että se nyt ilmeisesti saadaan lava-auton lavalle, kun peruutetaan se johonkin navettarakennuksen eteen, missä on lattian korko metrin maanpinnan yläpuolella, niin sen saa nykästyä siltä kyytiin, jos siltä näyttää. Kylläpähän se semmonen juttu on, että laitan tuossa pappasevyn lämmitykseen. Tällähän me lähdetään ehdottomasti kahtomaan tuommoista vanhemman mallista peliä. Sehän säikähtää se muumimallin Lynx, jos se iskee tuonne uudemman servoletin lavalle. Täältä vaan puuttu meillä kiinnityslenkkejä. Pyöräytin tuossa hallissa pikaisesti tämmöset. Tuohon nyt saadaan liinat kiinni. On erittäin jämäkät kiinnikkeet. Paljon nopeampi oli itse tuosta vähän hitsilangella turaattaa näin ja rälläkellä pyöräyttää, kuin että oltaisiin lähdetty puuilosta hakemaan. Aina sanotaan, että hyvää ja halapaa ei ole olemassa, mutta tuossa nyt minun mielestä on taas vastaväite siihen lausahukseen. Se kelekka on 93-vuotinen ja pappasevy on 94, eli ne kulkee aika lailla käsikäessä vuosikerran mukaan. Mietiskelin tuossa sitäkin, että onko niinku järkeä lähteä ostamaan vielä yhtä kelekkaa, koska täällähän meillä on tämä 2010 vuosimallia oleva Ski-Doo MXZ 800-kuutioinen. Mutta niin kuin tästä voidaan nähdä, niin tällä ei todellakaan ole vielä tänään lähdössä ajamaan. Tällä meillä kävi kesällä semmonen pienimuotoinen Exodus. Siitä miten tuo kelekka tuohon kuntoon on joutunut, niin löytyy videota tuolta viime vuoden kesältä. Tähän täytyisi tilata osat, niin silloin myös saataisiin tästäkin leivottua ihan käypäinen peli. Mutta tänään sillä ei valitettavasti pääse. Ja mä haluaisin tänään tai tässä mahdollisesti lähipäivinä päästä vähän pyörittelemään tässä pihassa. No, oishan meillä tässä sitten tää Vinha 550. Mutta tämäkin on valitettavasti vähän semmonen peli, että tällä kun lähtee ajamaan, niin saa kaikki pakokaasut syliin. Pakoputki vuotaa, en edes tiedä mistä. Kerran koitin sitä selvittää, mutta se pakoputki on tuolla rautojen alla, eikä sitä saa tuolta irti, niin en ole jaksanut sitä ruveta selvittelemään sen enempää. Sitten kun sillä ajaa, niin se alkaa retäämään ja pätkimään, ja onhan tuo nyt muutenkin tuommoinen museoviraston vehe, että tällä kun lähtee ajamaan, niin ei voida kyllä mistään huviajosta puhua. Kovat on odotukset tuota meidän uutta ratsua kohtaan, mutta eipä siinä varmaan muuta. Annetaan pappasevy olla siinä vielä hetki lämmityksessä ja lähdetään kahtomaan, minkälainen pommi meitä siellä odottaa. Voihan se olla, että siitä ei edes kauppoja synny. Riippuu nyt vähän miltä se näyttää, mutta onhan tässä nyt monenlaisesta pommista leivottu vielä hyviäkin vehkeitä. Ei myö ihan heti säikäheitä pikkuvikoja. Joo, nyt se alkaa olemaan homma sitä vailla, että me lähdetään kahtomaan vanhaa kunnon muumilynksiä. On varmaan pakko vahtaa pipoakin päähän. Täällä on semmonen 21 astetta pakkasta. Pakko se on tuo lippis hylätä. Eiköhän myö tällä lailla selvitä. Otetaanhan tuosta lämmittimen johto pois ja se on nyt semmosen 1,5 tuntia ollut tuossa lohkolämmittimessä. Toivotaan, että se riittää. Kyllähän se siitä heräs, mutta melko karkea on tuo käynti. Ei oo tuo kylmäkäynnistys mikään ihan maailman paras, mutta jospa se kestäisi.
Katsotaanpas mitenkä se tänne isolle tielle kiipeää. Heittääkö se... Ei se heitä isompaa vaihetta ollenkaan silmään. Taitaa olla laatikko niin kylmä. Joo, ei heitä isompaa vaihetta. Ei heitä isompaa vaihetta ollenkaan. Voi pappasevy minkä tempun teki. Joo, ei mene. Se on tuo laatikko jotenkin jäässä. Varmaan jos se lämpenee, niin se alkaisi pelittämään, mutta täytyypäs kahto. Joo, kylläpähän se on semmonen juttu, että pappasevy ei nyt jostain syystä vaiha kakkosvaihetta isommalle tai kolmosvaihetta. Voi. Varmaan tuo kylmä tekee, mutta mä oon nyt tässä koittanut vähän ajella ympyrää ja ei se tilanne muutu miksikään. En tiedä, kai se on käveltävää sinne kelekan luokse. Joo, tulin tähän kotipihaan ja kuunnelkaapas miten tuo käy. Miten sä tällä lähet yhtään mihinkään. Tuo liitinkin tuolla on kiinni, mikä vaikutti kylmäkäyntiin. Se nypyttää. Kyllä se on nyt tullut tiensä päähän tuo vehe. Liekköhän sieltä on syöttöpumppu mennyt tai jotakin, en tiedä. Tällä lailla se käy. Ja isompaa vaihetta se ei vaiha silmää. Kyllä se on varmaan jäässä koko vehe. Se on katsottava tuossa kesän päälle, josko se alkaisi toimimaan. On se kumma, kun yrittää lähteä hakemaan jotakin vehettä ja nauttia tästä ulkoilmasta, niin tuokin yrittää väkisin vaan änkää tuonne halliin. Mutta eipä se mitään, täytyy tehdä varasuunnitelma. Joo, en tiedä kyllä, että mitenkä tässä nyt lähtisi tekemään. Onko se kelekka kaiken tämän tuska ja työn arvoinen? Tuo pappasevun sätkiminen ja nykiminenkin söi vähän fiilistä, että en tiedä kyllä. Nyt en kyllä enää tiedä mitä sitä tekisi. Vähän jotenkin ne ostohousutkin tipahti jalasta. Yksi vaihtoehto on, että kokeilisi tuon pistää tulille. Se on kyllä ennenkin lähtenyt 20 pakkasesta aika nätisti. Mutta onko sitä mitään järkeä käynnistää tuommoisen kelekan romuun takia? Ei tässä ainakaan ovet on nyt jäässä. Tuolta myös saadaan vepaasto pyörimään. Kylläpähän se voi olla, että ei myö luovuteta. Pistetään tämä kohta tulille ja lähdetään hakemaan sen romuun. Nyt on mustassa servoletissä tuo vepaasto pyörinyt hetken aikaa. Katsotaanpas mitä se sanoo. Luotto on kova. Siitä. Voi vitsi. Kyllä se voi olla, että myö ei näillä päästä näillä amerikkalaisilla tänään. Kyllä pyörii tuo starttikin niin heiveröisesti. Se on tuo kylmä keli. Uusi yritys. Ei se taida lähteä. Voi vitsi mä sanon. No, sitten meidän täytyy turvaa tuon viimeiseen keinoon ja se meillä löytyy tästä. Nissan Kingcap. Laitetaanhan vepaasto pyörimään ja tullaan tänne kohta kahtomaan. No niin, nyt on tilanne se, että Nissanissa on pyörinyt vepaasto puolisen tuntia. Katsotaan, josko myö nyt tällä päästäs. Kyllä se olisi päästävä ainakin kahtomaan sitä romua. Hehkuvalo kun sammuu siitä. Kyllä pyörähtää hienosti. Ja se on manuaalivaihteistolla. Ei vaihteet jäävy. No niin, nyt ollaan päästy Nissanilla vauhtiin. Täältä kun me kepitetään vaihteita silmään, niin ne on silmässä. Ja niitä ei tarvii lähteä ehtimään mistään kauempaa. Nyt vaan toivotaan, että saadaan vielä kaupat hierastua sitä romusta. Ei oo romu. Nyt puhutaan suorastaan kansallisaarteista. Muumimallin Lynx. Katsotaanpas tilanteet. Nyt ollaan saavuttu tänne mestoille. Täältähän meillä aarre löytyy. Lynxin Cobra. Se on tämmösen korokkeen päällä. Matto näyttää tältä. Tää on nestejäähytteinen. Ihan yllättävän siistin näköinen peli. Käydäänpäs täällä vähän kahtomassa. Joo. Tää on ihan yllättävän tiukaoloinen peli. Katsotaanpas mitä täältä löytyy. 93 vuoden vehe ja tää on ollut täällä samassa talossa
uudesta asti. Remmi näyttää olevan ihan hyvässä kunnossa ja tuossa on toinen remmi mukaan. Sitäkään ei ole vielä tarvinnut näköjään vaihella. 2 kaasarilla 2-pyttynen 2-tahtikone. Tässä on näköjään tuore voitelukin. Tuosta kepistä saadaan pakki vapaa ja eteenpäin vaihe. Tuntuisi ihan pelittävän jämäkästi tuokin. Tuosta voidaan vielä vilikasta, että ai että. Ihan vihreät nesteetkin näyttäisi olevan. Se on hyvä merkki. Ei ole päässyt ainakaan jäihin menemään. Tuorevoiteluöljyä siellä ei ihan hirveästi ole, mutta ei se tyhjäksi asti ole päässyt. Sekin näyttäisi olevan vielä käytössä. On kyllä yllättävän siistin näköinen kampe. Penkki on ihan ehjä. Täällä on tämmönen säilytyslokero. Telaston rullat on semmonen, mikä täytyy kanssa kahtoa. Nämäkin näyttää aika hyvälle. Yllättävän hyvälle niin kuin ikäisekseen. Monesti nää lähtee sillä lailla halakeilemaan, mutta nuo on aika hyvät. Liuutkin näyttäisi olevan aika hyvässä kunnossa. Eihän tuostakaan olisi maalit kulunut vielä mihinkään. Tässä ei turhia sähköhömpötyksiä vielä ole. Viimeisen päällä. Tässä on kahvan lämpärit. Tuosta saa ne päälle pois. Luultavasti toimii. Kilometrit 7678. Tää on oikea lato löytää. Kahtokaa minkälainen. Ai että mikä peli. Hienolla pyörällä keulalla. Eiköhän myö tuotusta oteta. Täytyypäs tuosta vielä testata, onko siellä puristuksia. On. Konepyöriä on puristuksia. Erittäin hyvä. Ja näin me ollaan tuoreita Lynxin omistajia. Voi vitsi minkä näköinen peli. Lynx Cobra. Ai että. Tää on oikein se muumimallin vehe. On pakkia, on kahvan lämmitintä ja sähköstarttia. Otin tän tänne lämpöiseen nyt hetkeksi aikaa. Voidaan tää tästä tuurillansa saada ajamalla pois. Tässähän ei siis mitään ihmeitä pitäisi olla. Kävin tuossa varulta ostamassa parit uudet tulupat ja vähän bensaletkua. Nuo on varmasti hapettuneita nuo vanhat letkut tuolla, mutta eiköhän heitetä sinne tuosta vaan kättelyssä vähän bensaa tankkiin. Siellä ei hirveästi ole ja tuo bensa mitä tuolla tankissa on, niin siitä ei ainakaan tuu semmoista vanhan käryä. Jos se sitten täytyy tyhjätä, niin suoritetaan tyhjennys sitten. Eiköhän tuo riitä. Katsotaanpas toimiiko tässä tää primeri. Tästä pitäisi saada niinku pumpattua bensaa tuonne järjestelmään, mutta tää on hyvin yleisesti näissä rikki. Tai tää hajoaa tosi äkkiä. Eipä tuolla hirveästi liikettä näy noissa letkuissa. Muistaakseen meillä oli täällä vinhassa toimiva tuo primeri. Joo, tuo toimii. Otetaan se sitä lainaa. Tää on hyvinkin yksinkertaisesti täällä kiinni. Siitä. Tässä ei olekaan ihan niin hyvät tilat kuin tuossa vinhassa. Napaataanpa tuo ryyppyhomma tuosta vähän tieltä pois. Näin. Sieltä saadaan mutteri pois. Letkut tuossa nyt on jo niin hapairtuneet, että ne on samaa lyö poikki. Sieltäpä se lähtee vanha pois. Toinen primerin letku lähtee tuosta T-haarasta. Otin se irti, koska tää on ihan tämmönen kivinen koppura. Ja meillä sattuu olemaan tässä nyt uutta letkua, mikä todennäköisesti istuu tuohon aika hyvin. Joo, just eikä melkein. Vanha letku oli suunnilleen tuon pituinen. Lyön tuosta poikki.
survastaanpa siitä vaan tuo ehjä tuonne paikoilleen. Siitäpä menee rikka ja mutteri. Sitten kun sattuisi vielä muistamatta kumpi letku meni kumpaa. Kyllä se taisi olla niin, että tämä musta letku laitetaan tuohon. Kyllä ne oli minun mielestä tuolleen. Katsotaan, tapahtuuko sitä mitään. Täällä pitäisi letkuissa alkaa jotakin tapahtumaan. No, ei se nyt ala nostamaan tuo, mutta se voi johtua siitä, kun on letkut tyhjät. En minä tiedä. Heitetään akku paikalle ja pyöritetään startilla tuota konetta. Laitoin tuo akuun tässä laturiin. Täynnä näyttäisi olevan tuo akkukin. Se on periaatteessa siinä. Käytännössä startin pitäisi pyörähtää. Joo, kyllä tänne valot syttyy. Ai että. En tiedä saako se bensaa. Kyllä se ei saa kuule bensaa. Laitetaanpas tuosta vielä ryyppy päälle. Joo, ei saa bensaa. Tältä puolelta meillä löytyy bensapumppu ja se on tuossa. Tuo on joskus vuosi sitten vaihdettu, mutta se voi hyvinkin olla, että se on mennyt nyt vuoden aikana, kun tää on seissyt, niin pilalle. Napataan se irti. Nämäkin letkut on ihan kovettuneita. Nämä vois uusia. Nää ei varmaan edes pian nää liitokset, kun nää on tämmösiä. Sieltähän se tulloo. Yksi letku on vielä. Nyt! Siinä meillä on bensapumppu. Letkut on kyllä hyvinkin kovettuneita. Pohjasta lähtee kampiakselilta imu ja sitten nuista lähtee kaasareille lähöt ja tuosta se immee tankista ainetta. Vilastaanpas tuonne bensapumpun sisään, että mitä se on syönyt. Löytyisikö täältä jotain semmoista, mitä me voitais korjata? Vai pitääkö tilata suosiolla vaan uusi pumppu? Tämähän onkin jännä sisuus. Mihinkähän tää niinku... Oi, jaa, niin tää aukeaa tälleen. En oo tämmöstä pumppua ikinä purkanut. Mikä se tämän toimintaperiaate sitten niinku on? Tämmöset kalavothan täällä on. Joo, on täällä tämmöstä moskaa ainakin. Lähteekö tästäkin tämä kalavo irti? Lähtee. Nämähän nyt ei näytä hullummalle. Täälläkin on tämmöset kalvot. Tuo letkun sisuus. Ihan tommosta moskaa täynnä. Kyllä se tuo bensa vaan vanhenee näköjään. Periaatteessa en nyt äkkiseltään näe tämän pumpun toiminnassa mitään semmoista, mikä estäisi sen, että tää ei toimis. Putsaa nämä vaan ja uusii nuo letkut, niin voi kokeilla. Vaikuttaa vähän siltä, että tää nyt ei oo ihan tässä vartin sisään vielä lähdössä tästä käyntiin. Ensimmäinen ajatus oli se, että olisi voinut peruuttaa tämän auton johonkin penkkaa vasten. Sitten olisi saatu ajamalla tuo kelekka tuosta lavalta pois, mutta voi olla, että siihen tavoitteeseen ei nyt ihan päästä. Niin kokeillaan riuhtaa tuosta jotenkin alas. Tulisiko se ihan siitä vaan? Ui, pikkusen rullaa hyvin. Siinä meillä ei oo ainakaan ongelmia. Ui. Ah! Ah! Kun me tankattiin tuo kelekka, niin tässä on ruvennut aika raakasti haisemaan bensa sen jäljiltä ja tuossa näyttäisi olevankin bensaa. Ja tässä kun katsotaan, niin tuonnehan tippuu. Vilastaahan pelli alle. Mä jo melkein tiedän, mistä se vuotaa. Tuolta tihuttaa. Tuo on vissiin joku korvausilmasysteemi tuolle tankille tai joku vastaava. Täytyypä tuokin tuolta nyprätä irti. Siellä on semmonen kumi, mikä on hapertunut ja eihän se sitten pian enää. Mä epäilen, että se tuloo nyt aika nätisti sieltä. Nyt meillä on tässä hyvät tilat alkaa touhuamaan. Ai että, onhan se nyt komea näköinen peli. Vitsi kun saadaan tuosta elävien kirjoille. Ja kyllä muuten mennään ja lujaa. Tämänhetkisten diagnoosien perusteella meidän täytyy tiliketä tuolta tankista se vuotava kohta. Uusia täältä nämä kovettuneet bensaletkut. Nää on ihan kuin kiveä. Ja napataan nämä kaasarit tältä pois ja putsataan ne. Sitten myö hyvällä tuurilla voidaan saada tää vähän rokkaamaan. Ai että. Aloitetaan siitä, että otetaan tää variaattorin suoja pois.
Täältä meillä lähtee tämmönen rauta pois. Tästä lähtee toinen. Siitä se nousee. Ai että. Tästä nyt nähdään, että remmi on erittäin hyvässä kunnossa. Variaattorin lautasiin tulee tuommoista pientä valakosta, kun se seisoo. Ajamalla lähtee nuo hapettumat tuolta pois. Sittenpä meillä olisi tavoitteena saada nuo kaasarit pois tuosta. Otetaan nuo ilmanputsarin klemmarit tuosta löysälle. Nythän tämän pitäisi tästä lähteä. Tuon luulisi tuon kumin painuvan tuonne sisään. Saatais sillä keinon tähän vähän tiloja. En tiedä, onko se suunniteltu tälleen, mutta ei tähän oikein saa tiloja muuten. Yllättävän tiukalla sovitteella nämä systeemit täällä. Tuostakin menee jäähytinnesten letku. Tietenkin jos sen irrottaisi, niin saisi vähän tiloja lisää. Joo, periaatteessa se on nuin. Sain tuon painettua tuonne kanssa. Tämä nyt pitäisi tältä tulla. Vaikuttaa siltä, että tää nesteletku pitäisi tästä ehkä siirtää vähän syrjään. Ei sieltä tuu paljon mitään. Se varmaan pärjää tuossa. No nyt. Sieltä se tulee. Ai että. No nythän me päästään täältä jo oikeinkin hyvin käsiksi tänne huotavaan kohtaan. Tämähän on ihan irti. Eihän tämä voi pitää. Tuosta on kyllä tuo kumi hapertunut ihan täysin. Joo, tämä on kyllä parhaat päivänsä elänyt. Mutta tää muoviosahan meillä nyt vielä ihan toimiva näyttäisi oleva. Näin. Tämäkin letku on kyllä melkoisen hapertunutta. Letku uusiksi ja läpivintikumi vaihtoon. Sittenpä me voidaan ottaa nämä kaasarit tältä irti. Napataan näistä nämä kannet pois. Aika tiukassa tuntuu oleva. Näin. Täältä meillä nousee kaasuttimen luisti. Heitetään se tässä vaiheessa tuonne. Täältä meillä nousee toinen luisti. Tämäkin on hyvän näköinen. Neulassa on vähän tuommoista pientä vihertymää. Heitetään sekin tuonne. Sitten otetaan nuo klemmarit auki. Otetaan nuo kaasarin kumiosatkin tuohon pöydälle. Saadaan tutkailla miltä ne näyttää. Siitäpä pitäisi ensimmäisen lähteä. Kyllä. Tuosta toinen. Ai että. Siinä on. Näistä tulee kyllä vanhan bensan hajua. Se ei kyllä yllätä yhtään. Poikki vaan. Meillä on tässä vielä yksi vaijeri kiinni tässä kaasarissa. Se on ryyppy. Otetaan tuo koko hoito tuolta pois. Näin. Jos nää jumiutuu, niin voi olla, että meillä jää ryyppy niin kuin koko ajan päälle. Tääkin tuntuu vähän siltä, että liekköhän se vähän jumittaisi. Muuten ihan hyvän näköinen. Katkaistaanpas tuosta vähän letkuja pois tieltä. Tämä on kyllä jumiutunut. Se on siellä. Ahaa. Lähteeköhän se, jos oikein vetään tuosta? Lähti. Tässä kaasarissa ei ryyppy olisi toiminut. Se on hapettunut sinne kiinni. Tuo täytyy saada liikkumaan, sitten se on hyvä. Napataanhan tuo kumitusta pois. Näin. Jos nämä on murtuneet, niin se imee ilmaa ja voi moottori hajota, kun lähdetään ajamaan. Vähänhän näissä on tämmöistä pientä pintapykimää. Tähän vois uudet kurkut tilata. Mitäs tää toinen sanoo? Ei nyt mikään mahoton oo, mutta on siellä tuommoista halkeamaa näkyvissä. Varmaan vois vielä mennä, mutta uudetkin kyllä vois ostaa varmuuden vuoksi. Pätkitään tästäkin nämä ylimääräiset letkut pois. Sittenpä me melkein otetaan tuo kaasarin pohja auki ja ihmetellään miltä siellä näyttää. Joo, täällähän on tämmöstä vanhan bensan jäännöstä. On muuten tuo pääsuutin melkoisen näköinen. Tämä. Ihan musta. Voihan ketku sentään. Kohot täällä nyt liikkuu jollakin lailla. Joo, nämä täältä kyllä irtoaa. Tuollakin on pohjalla ihan tämmöstä mustaa mönnijää. Nää olisi kyllä hyvä saada kaikki putsattua ihan viimeisen päälle. Napataanpa tuosta tuo pääsuutin pois. Tää on ihan tämmöisessä mönnijässä. Näiden pitäisi olla semmosia messingin värisiä näiden osia. Tässä meillä on tyhjäkäyntiruuvi. Otetaan sekin pois.
Ja tältä puolelta meillä löytyy seosruuvi. Otetaan sekin pois. Täältä pitäisi tulla jousi. Kyllä. Nyt meillä on tässä vielä tämmönen liikkuva osa. Tuolla on tappi. Sen pitäisi lähteä pois, jos me tuohon vähän täräytetään. Joo, lähti. Siinä on aina riski, että tuo voi haleeta tuosta, mutta se nyt onneksi lähti. Täällä on tämmönen neula sisässä, minkä pitää liikkua. Jos se ei liiku tai on viallinen, niin nämä kaasarit vuotaa bensaa, eli tulvii, tai sitten nämä ei saa bensaa tarpeeksi. Nythän tää näyttää tältä. Nyt alkaa olemaan kaasarit aika purettu. Voidaan ottaa täältä vielä nämä kohot pois. Ne luultavasti lähtee, jos napataan tuosta päästä nuo kumitullukat pois. Näin. Nyt ne nousee sieltä. Niin kuin nähdään, tuolla on aika paljon kaikenlaista ripeettä tuolla pohjalla. Meinaakin unohtua. Tuolta reiästä meillä vielä lähtee tyhjäkäyntisuutin irti. Tai pitäisi lähteä. Kyllähän se sieltä tullaan. Kyllä. Nyt siitä on käytännössä kaikki suuttimet ja tiivisteet ja systeemit otettu pois. Tässä meillä on nyt tää toinen kaasari. Otin tästä pohjasta nuo ruuvit auki. Katsotaan miltä täällä näyttää. Melko lailla on samaan näköistä. Tuollakin on tuo pohja tuommoinen vanhan bensan vihertävä. Oho, no se suutin katkes. Joo, selvän peli. Eipähän siinä auta. No, korjaussarja tänne on muutenkin ostettava, niin tulloo paha uusi suutin. Mutta tuo oli kyllä hapras. Nyt ollaan siirrytty tänne meidän kodinhoitohuoneeseen. Tässä mulla on kaasari ja nämä kaasarithan pitäisi saada nyt putsattua. Ja mä oon tähän päivään asti aina putsannut näitä nuhjusia kaasareita bensalla, Bracleanilla, paineilmalla, kaikilla mahdollisilla eri konsteilla, mitä nyt voi tuossa hallissa äkkiä keksiä. Mutta näitä kaasarin kaikkia kanavia ei tähän millään saa puhtaaksi. Täällä on niin monenlaisia pieniä reikiä ja rakoja, että sinne jää väkisin aina jotain. Vaikka kuinka pisti Bracleania paineilmaa, niin ei muuten lähe. Mutta nyt me päästään vihoin viimein testaamaan tämmöstä ultraäänipesuuria. Toin hallista nuo kaasariosat tässä korissa, mikä tuon pesurin mukana tuloo. Siinä on nyt tuo rätti vaan sen takia, että ne ei tipaaha nuo pienet osat tuolta säleiköstä läpi. Mutta tuo rätti otetaan tuosta tosiaan pois. Tänne säiliöön laitetaan vettä ja tuommoista ultraäänipesurin ainetta ja heitetään tuo kori tuonne. Sitten säädetään tuosta lämpötilat ja ajat siihen ja annetaan osien olla tuolla. Joku puoli tuntia varmaan, täytyy nyt vielä vähän selvitellä että mitenkä tuo toimii. Mutta lähdetään testaamaan. Heitetään tää meidän pesuyksikkö tähän rosterialtaan viereen. Tuosta myös saadaan tähän vesikin kätevästi ja virta myös saadaan tuosta. Ei, se olikin jo käynnissä. Laitetaanpas virrat pois. Nyt pistetään osat vaan tänne koriin. Jätetään nuo muutama ruuvi tuonne kuppiin. En usko, että se siellä haittaa mitään. Ne olisi nyt siinä viimeisen päälle. Laitetaan tuonne nyt vaikka semmonen 5 litraa vettä. Katsotaan miltä se näyttää. 0,5 litraa. 1. 2. 3. 4. Ja 5. Nyt sillä olisi 5 litraa vettä. Sitten meillä olisi tässä tätä ultraäänipesurin pesuainetta. Tässä lukee, että 5 litraa laitettaisiin 500 millilitraa, eli eiköhän myös silloin tehdä ohjeen mukaiset seokset. Nui, mansikkamehua. Tämä nyt ilmeisesti kipaataan jo tuonne. Minun tiedon mukaan me nyt lasketaan tämä meidän siivilä tänne liuokseen. Toivotaan, että nuo nyt menee ihan uppeluksi. Ai että, just hyvä tuo veden määrä. Pitääköhän nuo kääntää tuolle? Ei kun joo, nuo jää tuolle tuohon reunoille nuo. Sitten laitetaan mylly päälle. Laitetaan lämmitys päälle tuosta. Me halutaan pistää tähän semmonen 55 astetta vaikka. Elikkä tuohon jos laitetaan 56 astetta, niin tuosta vedestä tulee 56 asteesta. Laitetaanpas vielä tuo kans siihen päälle.
Ja tuossa näkyy se lämpötila, mitä se nyt on. Nyt annetaan sen lämmetä siinä. Ja sitten kun meillä on tuo haluttu lämpötila, niin laitetaan tuosta se pesurisysteemi päälle. Tuon veden olisi voinut vissiinkin lämmittää jo valmiiksi. Tuo ei hirveätä vauhtia nouse tuo veden lämpötila. 13han se lähti ja nyt on 16, mutta täytyy se nyt antaa sinne lämmetä, ei tässä nyt mikään kiire ole. Annetaan niitten olla sitten semmonen 25 minuuttia tuossa 55 asteessa. No niin, nyt siellä alkaa vihoviime olemaan 46 astetta. Ei ole vieläkään 55 päästy, mutta mä melkein väitän, että me voidaan nyt iskeä tuo ultraäänihomma tuohon päälle. Nythän täällä kannen alla näyttää tältä, jos painetaan tuosta. Ei vitsi. Onpas kirpakka ääni. Tuntuu vähän niinku kamerakin ruppaisi niinku tärisemään. En tiedä, onko tuo ultraääni niinku kovin hyvää näille sähkölaitteille. Mutta saakohan tuota avata? Sieltä alkaa kuplia nousemaan. Tuommoisia pieniä kuplia alkaa tulemaan. Nyt on ensimmäinen kierros ohi. 25 minuuttia meni 55 asteessa. Vesihän meillä on aika tummaa tässä vaiheessa. Tyhjennetään tuosta. Voi olla, että me vielä vaihdetaan tänne yksi puhas liuos ja pyöräytetään näitä osia, koska täältä lähti näin paljon tätä mujua, niin on vielä hyvä suorittaa semmonen viimeistelykierros. Joo, tehdäänpäs vielä semmonen temppu, että laitetaan tänne uudestaan vettä. Nyt laitetaan tästä vaan jo heti valmiiksi kuumaa, niin ei tarvii odotella 3 päivää, että tuo on siinä 55 asteessa. Joo, nyt on kato jo valmiiksi 47 asteinen. Sinne. Tuosta vähän litkua perään. 10 minuuttia 55 astetta. Laitetaanhan mylly pyörimään. Joo, lyödään kans päälle ja katsotaan kohta. Nyt on tuommoista tuo neste. Katsotaan menneekö se vielä tummemmaksi. Tältähän täällä nyt näyttää. Puutetaanpa sieltä vedet pois ja ihmetellään. Joo, siinähän ne olisi nyt kaikki osat putsattuna. Kyllähän näistä aika hyviä tuli. Ei ihan kaikki moska lähtenyt. Vähän ruuimessilillä sörkin tuonne pääsuuttimen reikää, mutta sekin on nyt aika hyvä. Täytyy nyt viedä nämä osat vielä halliin ja paineilmalla ruiskuttaa nuo kaikki kanavat läpi. Mä uskoisin, että ne on sitten aika hyvät. On muuten kireä keli täällä ulkona, mutta on tuo kuukin pikkusen verran kirkas. Täällä on kyllä hieno keli. Mieli lepää, kun vähän aikaa lähtee täällä kävelemään. Mutta suunnistetaanpas myö tuonne halliin. Kyllä mä veikkaan, että tuota ultraäänipesuria tulee hyödynnettyä jatkossakin kaikenlaisiin puhistustoimenpiteisiin. Annetaanhan siitä vielä viimeinen silaus. Käydään kaikki reijät läpi. Hetkinen. Tuohan lähti tuo sisuus kokonaan irti tuolta. Suuttimen tämmönen pesäputki. Joo, nyt alkaa olemaan aika hyvää. Molemmista kaasareista on kaikki reijät käyty paineilmalla läpi. Eipäs siinä silloin muuta. Voidaan survasta tämä holokki tuonne takaisin. Tuolla sisässä on tuommoinen tappi, mihinkä tuo ura menee. Siitä sen pitäisi mennä. Kyllä. Se on pohjassa. Nyt meillä on saapunut tänne vähän uusia osia. Tässä on uudet imukaulat. Tilasin uuden bensapumpun. Ajattelin, että pelataan varman päälle. Kyllä tuostakin varmaan vielä saa leivottua. Täytyy vaan ostaa korjaussarja siihen, mutta mennään nyt tällä uudella pumpulla. Toivotaan, että tämä toimii. Tässä on bensatankin sinne alaosaan uusi läpivientikumi ja sitten tuo mutkakappale. Tässä meillä on kaasareihin korjaussarjat. Tässä meillä on sitten bensan suodatin. Voi heittää se letkun väliin. Tilasin sitten vielä yhden kappaleen näitä primary-pumppuja. Tässä tuli letkut ja haarat mukaan. Jospa myö nuilla saatais elvytettyä tuo vanhus takaisin ajoon. Elikkä täältähän meillä löytyy bensatankin alaosasta tämmönen reikä ja sieltä lähti tämmöisellä haarakappaleella letku. En oikein tiedä, että mikä virka tällä on. Tämä nyt periaatteessa voi tänne käydä. Tämä on vähän väliä, mutta tuo turvottaa tuo haarakappale tuota aika paljon. Testataan. Laitetaan tuosta vähän räkliiniä siihen liukasteeksi. Joo, kyllähän tää saattaa toimia. Onko tuo nyt sitten pitävä systeemi tossa? Ei se sieltä nyt niinku poiskaan tulee, mutta
Otin sen nyt kuitenkin vielä pois ja ajattelin, että kokeillaan siihen tätä alkuperäistä mutkaosaa, koska tässä on huomattavasti paksumpi tuo varsi. Jos myy tämä saadaan tuonne survastua, niin varmasti kyllä pysyy. Laitoin nyt kumminkin tämän tänne ja ratkaisin tuon meidän probleeman sillä, että laitoin tuohon yhden rikaan tuohon väliin. Niin nyt tuon osan huullos jäi vähän eri kohtaan ja se on paljon tiukempi tuohon. En usko, että se sitä enää lähtee mihinkään. Tässä meillä on nyt uutta letkua. Ajattelin, että laitetaan tähän tätä kirkasta. Pujotetaan tuolta. Voiko tää olla polttoaineen määrä? Että sen saa tästä kahtoa, kun se on täällä ulkopuolella. Voiko se olla? Eli periaatteessa tää on ihan turha, jos se on sitä varten. Ihan mielenkiintoinen nähdä. Eli siinä mielessä tän vois periaatteessa niinku joskus tulpata poiskin täältä. Mutta jos me nyt saadaan tää tänne toimivaksi, niin antaa olla. Tämä menis niinku tänne. Sitten tässä letkussa oli täällä yläpäässä tämmönen T-haara. Varmaan, että tuosta pääsee sitten ilmat pihalle. Laitetaan se vaikka tuohon. Tuohon T-haaran päähän sitten isketään pienempää letkua pätkä. No se on nyt saatu sinne paikalleen. Tuo pikkuletku tulee nyt vaan tuohon. Täytyy se vielä nippusitella sitten sitoa tuohon, mutta nyt voidaan periaatteessa heittää bensaa tankkia kahtoa, mistä kaikkialta vuotaa. Meillä vielä vähän on tätä bensaa jäljellä. Melkein kaikki tuli maahan silloin kun ekaan kerran tankkasi. Ei täällä ainakaan vuotoja ole vielä havaittavissa. Kyllä se on tämä letkuviritys tässä, niin bensamittari. Tuossa nähdään bensan pinta. Voi vitsi. Kaikenlaisia kötöstyksiä ne on aikoinaan tehnyt. Sittenpä me voitais periaatteessa iskeä nämä kaasarit nippuun. Näissä korjaussarjoissa näyttäisi olevan kaikki muu, paitsi tämä messinkin osa, mihinkä se pääsuutin tulloo kiinni. Ja meillähän tässä toisessa kaasarissa katkesi tuo pääsuutin, niin täytyisi tuo pätkä saada tuolta sisästä jotenkin pois. Isketään se tuohon viilapenkkiin kiinni. Täytyy olla tarkkana, koska tätä ei nyt olisi varaa hajottaa. Laitetaan tuosta ensin vähän rasvaa sinne. Kokeillaanpa puutella tuosta sinne tämmönen torksi. Lähtisikö se jo tällä? Lähtee. Ai että. Ei ollut tiukassa. Nämä olisi voinut kanssa laittaa sinne ultraäänipesuriin, mutta ei nyt näiden takia viihtis enää sitä käynnistellä. Otin tähän hiomapaperia ja ajattelin, että jos käy tässä vähän nuo pinnat läpi, niin varmaan putsaantuu aika hyvin. Ja kyllähän se siitä lähtee. Nythän ne näyttäisi aika hyvälle. Tässä meillä nyt olisi näitä suuttimia. Ei tullut tuossa meidän korjaussarjassa näitä pääsuuttimia silleen, että olisi niinku 2 kappaletta jokaista kokoa, vaan tässä on 1 kappale ja kaikki on eri kokoisia. Mutta tää alkuperäinen pääsuutin on joku 360 kokoa ja tässä meillä on 370 kokoa edustavaa pääsuutin. Niin melkeinpä lähdetään nuilla liikenteeseen. Tehdään sitten säätötoimenpiteitä, jos tarvitsee. No tässä meillä on sitten tyhjäkäyntisuuttimet. Nää varmaan pitäisi käyttää siellä ultrapesurissa vielä, koska näistä ei näy läpi ja näistä ei myöskään nähdä, että mitä kokoa nää on. No korjaussarjassa tuli 4-vitonen, 5-vitonen ja 60-set. En tiedä pitäisikö se sitten vaan summamutikalla nyt sitten heittää tuosta vaikka nuo 5-vitoset ja katsoa miten se käy. Voi olla, että heitetään tuosta vaikka 5-vitoset ja katsotaan mitä se tuumaa. No, joka tapauksessa lähdetään lyömään nyt tänne uusia osia paikalleen. Tähän meillä tulee tuommoinen pelti. Ja se on kiinni tämmöisellä palikalla. Puutetaan se sinne. Sitten siihen laitetaan tuo ja tappi survastaan tältä puolelta. Sitten voidaan survasta tuo tuohon. Tää on vähän kyseenalainen kirja. Joo, otin sen nyt vielä pois ja näinhän tässä kävi. Se katkeaa tuo kierre. Voi vitsi. Mistähän tämmösen nyt sitten onkin uue? Oi voi. Tämmöstä se joskus osaa olla näiden vanhojen vehkeiden kanssa. Mä vähän jo mietinkin, että näinköhän nuo kierteet kestää. Kerta se suutinkin silloin katkes. Pois ottaessa melkein kun vaan hengitti sitä päin. Mutta hätää ei oo tämän näköinen. Mä löysin netistä yhdet purkuosakaasarit ja laitoin ne tilaukseen. Toivotaan, että niissä nää ois vähän ehjemmät ja paremmassa kunnossa. Bensapumppuhan myös sinne voitais heittää paikalleen ja kaikki letkut mitä tähän pumppuun tulee kiinni. Laitetaan tänne bensapumpun pohjassa olevaan lähtöön jo letku valmiiksi.
Nui. Tämä on nyt semmonen letku, mikä menee moottorin lohkon kupeeseen. Ja kun moottori pyörii, se tekee tänne sisälle imua, mikä sitten imee bensatankista polttoainetta. Tuohon tuloo bensatankilta letku ja nuo lähtee kaasareille. Laitetaan tuohon nyt vielä lukitukseksi tämmönen nippuside. Se ei välttämättä tarvitsisi mitään, mutta laitetaan nyt. Pujotetaan tuo letku. Se tulloo tuolta. Siitähän se menee. Jos se tuonne menee, niin se olisi jostain tuosta poikki. Tämä letku halutaan survasta tuonne. Ai että on hyvällä fitmentillä. Nyt se tulloo tuolta pumpulta oikein nätisti ja päättää matkansa tuonne lohkon kupeeseen. Sitten me voidaan tökätä letku tänne. Tästä me lähdetään bensatankille. Tuolta se tulloo. Aika hyvä reitti menee tuosta. Laitoin tuonne yhden nippusiteen, niin se menee nyt nätillä mutkalla tuosta. Tämä letkuhan meillä nyt on matkalla tuonne bensatankin lähtöön, mutta tähän heitetään tämmönen T-haara väliin ja siitä vedetään tuonne primerille yksi letku. Sitten me lyödään tuohon tuo T-haara. On erittäin hyvällä tiukalla sovitteella. Siinä olisi nyt T-haara tuossa välissä. Työnsin tuonkin letkun tuonne tankin päähän kiinni. Nyt voidaan laittaa tuohon T-haaran päähän tuo pikkuletku ja vetästään se tuohon primerille. Nyt suijautetaan se tuohon. On hyviä tiukkoja sovitteita. Ei että. Se olisi niinku siinä. Tuosta toisesta lähöstä menee sitten suoraan letku kaasareille. Siihenkin tulee yksi T-haara, niin se sumuttaa sitten molempiin kaasareihin. Laitetaan se sitten, kun meillä on kaasarit paikallaan. Mutta voidaan myö nyt jo tässä vaiheessa tyrkätä tuonne letku kiinni. Nyt kun tässä on vielä hyviin tiloja. Nui. Nyt ollaan tultu ajassa muutama päivä eteenpäin ja meillä löytyy tämmönen paketti. Ja paketistahan meillä löytyy 2 kappaletta kaasareita. Toivotaan, että näissä on nuo sisuskalut vähän paremmassa kunnossa. Lähteekö nämä edes auki? Oi vitsi. Nyt meinas käydä. No, tuo lähti. Ole parempi. No joo, on se ehkä karvan verran paremmassa kunnossa. Ei tuo nyt hullumpi ole. Tästä lähtee toinen, jos lähtee. Kyllä. Pientä pykimää, mutta ei mitään mahdotonta. Molemmista kaasareista lähti nuo pääsuuttimen nupikat pois. Ja nää on kyllä oikeinkin siistin näköiset. Heitetäänhän paikalleen. Siitäpä menis ensimmäinen. Se on siinä. Ei riitä enempää. Ja purkuosa kaasarin mukana tuleva pääsuutin voidaan survasta tuonne. Nää on 360 kokoa. Eli justiin mitä myö haluttiinkin. Saadaan nyt molempiin kaasareihin samankokoiset suuttimet. Se on siinä. Siitä isketään toinenkin paikalleen. Ja laitetaan siihenkin tämä mukana tullut suutin. Nappasin tyhjäkäyntisuuttimet noista purkukaasareista irti ja nämä on ihan hyvän näköiset. Hyödynnetään näitä nyt sitten tässä. Puutetaan ne sinne. Tässä meillä on nyt ilman ruuvi laitettu kiinni. Aukastaan tätä nyt semmonen puoli, 1,5. 1,5 kierrosta on tälle yleensä semmonen perus. Siitä on sitten hyvä lähteä säätämään. Heitetään tuosta vielä tuo tyhjäkäynti säätö tuonne paikalleen. Nämä me voidaan pistää ihan nämä vanhat. Nämä on vielä toimivat. Pyöritellään tää tyhjäkäyntiruuvikin ihan kiinni ja aukastaan tätä semmonen puoli, 1,5, 2,5, 3,5. 3,5 kierrosta. Tässä vaiheessa on vielä hyvä testata, että nämä ryypyn luistinsysteemit liukuu täällä hyvin. Tämä ainakin liikkuu. Molemmat liikkuu viimeisen päälle. Siispä me voidaan lyödä kaasarit kiinni ja kaikki pelit nippuu. Pyörätin näihin kaasareihin jo valmiiksi kiinni nämä ylivuotoletkut. Tuli oikeinkin sieven näköiset paketit. Tirvastanpa sinne ensimmäisenä paikalleen nämä uudet imukaulat. Tuonnehan se pitää survahtaa. Sinne se sujahtaa.
Siitä toinen. Se on siinä. Imukaulat on paikallaan. Vetäisin bensapumpulta letkut tuolta jo valmiiksi. Kun saadaan tuohon kaasarit paikalle, niin saadaan tyrkitä letkut kiinni. Tässä on vaan tämmönen pieni miettiminen tässä hommassa, että mitenkä ihmeessä me saadaan tää ilmanputsarin koppa tänne ja nuo kaasarit, koska ne oli aika tiukalla sovitteella. Myöhän painettiin nämä kumit tuonne putsarin sisään, ne saatiin vähän tiloja, mutta mä vetäisin nuo kumit jo tuohon paikoilleen. Ja ne on niin tiukat vettää tuohon takaisin niinku uraansa, että jos täällä on kaasarit ja kaikki, niin noita ei kyllä saa. Elikkä nää olisi oltava tässä tällä lailla töröllää. Ja tuohon pitäisi nyt sitten kaasari jollain tapaa saada tuohon väliin. Het mahottomasta seuraava temppu. Miten ihmeessä tuo pitäisi tuonne saada? Silleen ilman, että painetaan tuota kumia tuonne sisään. No en tiedä. Tuohan se nyt näyttäisi. Älähän mitään. Kyllähän tuo näyttäisi menee. No sitten tämä. Taisi se mennä. Tää on kyllä melkoinen. Aika tiukka paketti muutenkin kuin nämä letkut tässä, mutta pakko ottaa näitä letkuja täältä vähän pois. Ei tänne mahuu muuten mitään. Heitin tuon ryppyvivun tuonne paikalleen. Sieltä tullaan nyt vaijerit. Toinen menee toiseen kaasariin ja toinen tuonne toiseen. Bensaletkut tuloo nyt tuolta. Molemmissa kaasareissa on nekin kiinni. No sitten laitoin tänne tuon primeriletkunkin kiinni. Eli tuolta kaasarilta T-haaraa ja toiselta kaasarilta samasta paikasta myöskin tuohon samaan T-haaraan. Ja T-haarasta sitten lähtee letku ja se menee tuonne meidän primeripumpulle. Sittenpä meillä olisi enää nämä kohot. Tuolla kaasarin sisässä näkyy tuommoinen lovi ja tässä meidän luistissa on tuommoinen lovi. Lovet kun laittaa tuonne kohilleen, niin se sujahtaa pohjille. Näin. Se menee sinne. Siinähän nyt ei periaatteessa oo muuta kuin survastaan tuo jäähytinneisten letku tuohon kiinni. Onkohan se mennyt niinku tän kaasuvajeri ali vai yli? En tiedä. Laitetaan vaikka ali. Tuostahan se menee aika nätisti. Kaasu meillä tuntuisi pelittävä. Tänne jos katsotaan, tuo tuorevoitelun vipukin liikkuu. Se on erittäin hyvä juttu. Tälle puolelle heitetään tuo bensan suodatin vielä tuohon. Se olisi siinä. Heitetäänhän tuosta vielä tuorevoitelusäiliööljyä. Tarkalla arvella tuosta. Vain parasta öljyä tämmöisiin kisavehkeisiin. Eikä tunne enempää kannata pistää. Ja sitten otetaan tuosta vielä tulupat pois. Kannesta tuntuisi ainakin tulupan kierteet ihan hyvällä. Heitetäänpähän tuosta uudet tulupat sisään. On. Laitetaan sammutinappi päälle ja katsotaan mitä se sanoo. Täällä pitäisi lähteä bensan virtaamaan pikkuhiljaa. Loppuu virta. Siellä on nyt isompi akku ja kaapelit kiinni. Nyt muuten pyörii hyvin. Siellä muuten alkaa bensaakin virtaamaan tuolla letkussa. Sehän voi lähteä. Kahtokaa. Voi vitsi. Kyllä muuten bensaa menee. Siellä näkyy. Pumppu ainakin toimii. Laitetaanpas tuosta sammutinappi pois ja ryyppy päälle. Kohta hörähtää. Annetaanhan vähän startille armoa välillä. Se on ennen kuin kaasarit täyttyy bensalla, niin sitä saa hetken aikaa tartata. Hei! Nyt meinaa jo lähteä! Noniin! Se on käynnissä! Noniin! Lynx Cobra 500! Voi kettu sentää! Se on käynnissä!
Sammutetaan. Tuloo hirveät savut tänne sisälle. Se elää! Ai että! Hiissataanpa se tuohon pihalle, niin on vähän asiallisempi käytätellä. Meneepäs nyt. Ai että. Vieläkö se lähtee? Kyllä! Onkohan tyhjäkäynti vähän korkealla? No niin. Vähän käy jännästi. Joo, vähän saas bensaa saada enemmän. Liikkuukohan tää eteenpäin? Kahvan lämmittimet ainakin toimii. Toimiikohan tässä se tuore voitelu, kun ei tiedä yhtään? Pitäis laittaa melkein seospensat tuonne tankkiin ennen kuin tää kilahtaa. Toimiiko pakki? Toimii. Vähän laiskasti se käy. Joo, hiissasin sen nyt takaisin tähän hallin sisälle. Vaikuttaa vähän siltä, että tuo nyt ei ihan semmosella pikkurassaamisella oo tuosta virkoamassa. Ei herätä hirveätä mielenkiintoa lähteä noita kaasareita tuolta taas irrottelemaan. Sinne pitäis jotakin säätöjä vähän tehdä. Kyllä ne tuntuu olevan kiveen alla semmoset vehkeet, että pienellä rassulla sais hyvään peliin. Aina se teetättää niin hirveästi hommia, että saa kysyä monta kertaa iteltä erinäisiä kysymyksiä, mutta eihän siinä. Eikös tää vähän niinku sitä varten ostettu, että rassaamaan pääs? Vai pitikö se olla niin, että rassataan vähän ja pääsee ajamaan? En tiedä. Se on nyt vähän niin ja näin, että mitä tunne lähtis tekemään. Tilanne on nyt se, että ryyppy päällä tää käy kaikista parhaiten. Ja kun ryyppy ottaa pois, niin kierrokset lähtee pikkuhiljaa nousemaan itsestään. Ja sitten kun tuota kaasua pumppailee, niin se on aika hengettömän oloinen. No, sitten kun tänne bensaletkuihin kahtoo, niin täälläkin näyttää siltä, että ei täällä niinku bensaa hirveästi virtaa. En tiedä, pitäisikö siirtää tuo bensaletkun lähtö tuonne alas. Silloinhan se saa bensaa paljon paremmin. Nyt se lähtee tuolta tankin yläosasta ja sieltä menee letku sitten tankin pohjalle. Otin bensaletkut kaasarista pois. Tehdään semmonen testi, että startataan ja katsotaan tuleeko näistä molemmista bensaa. Aika heikosti. Kyllä se ei saa bensaa kunnolla. Siirretään tuo bensapumpun imuletku tuonne tankin alaosaan. Se on ihan surkea tuolta ylhäältä. Kokeillaan. Ilmanputsarin koppa suorastaan lenti tuosta pois. Nythän meidän on helppo tehdä testi. Eli me halutaan tästä ottaa bensa tuonne pumpulle. Ja täältähän meillä lähtee letku irti, kun nykäistään vaan. Se lähti sieltä. Tämä me halutaan nyt kiskasta tältä kokonaan pois. Näin. Täältähän tulee nyt jo ihan painovoimaisestikin bensaa. Jos me käännetään tämä tänne alas, niin sieltähän tulee itse estää. Nyt meillä tulee tuo letku tuolta. Otetaan tämä tältä irti. Näin. Näin. Nyt. No, startataanpa sitten ja katsotaan mitä täällä tapahtuu. Kyllä virtaa bensaa ihan eri lailla. Survastaan bensaletkut takaisin paikoilleen. Ilmanputsarin koppaa ei tähän kyllä nyt ruveta laittamaan. Se on siellä. Tuosta tuorevoitelun toiminnasta ei oo minkäänlaisia takuita. Heitetään tuosta vähän 2-tahtiöljyä tuonne. Onpa jännän väristä. Yleensä kastroli on ollut punaista. Oisan tänne voinut sitä PRP-öljyäkin heittää, mutta laitetaan nyt tätä. Pistetään sen verran, että ei kilaha kiinni. Nykäsin tuolta tankin yläpäästä vielä tän vanhan bensaletkusysteemin pois. Tämä letku siis menee tuonne tankin sisälle ja se imee tankin pohjalta polttoainetta. Ja tämä letkun päässä on tämmönen yhdensorttinen suodatin. Tää näyttää ihan hyvältä, mutta tämä letku, tää on ihan tämmönen rispaantunut. Täältä on hävinnyt tuo koko kumi tuolta sisästä. Ja nyt jos mietitään, että tämä on tuossa,
niin tää on niinku hädin tuskin edes pysynyt. Tämä letku ei oo semmoista, että tätä voisi niinku uittaa pensassa, ja tämä on nyt uinut koko ajan. Nyt on suuret odotukset, että tää toimisi edes vähän paremmin. Tulpahatut on kiinni, katsotaanhan mitä se sanoo. Täällä letkussa näyttää ainakin paremmalta. Ei mikään priima vieläkään, mutta vähän parempi. Taas löytyy yksi semmonen ratkaiseva tekijä. Täällä kaasareiden päällä on kaasuvajerin säätöruuvit. Ja tässä kaasarissa tämä ruuvi oli vähän pyöritettynä niinku ulospäin. Ja tuo luisti tuolla kaasarin sisällä ei päässyt ihan pohjaan. Eli se piti koko ajan kierroksia vähän päällä. Tuosta kun katsotaan, nyt menee molemmissa kaasareissa ihan pohjaan asti tuo luisti. Tässä kaasarissa se ei mennyt ihan pohjaan asti. Eli se oli vähän näin. Silloin se piettää koko ajan moottorin kierroksia vähän korkealla. Eikö vaan käy vähän asiallisen? Kyllä. Tuosta saattaa ryypyä. Joo, silloin laskee kierros. Se pitäisi saada pikkusen enemmän bensaa vielä. Säädin tyhjäkäyntiä vähän pienemmälle. Nyt käy ihan hyvin, mutta tilanne on tämä. Ei saa bensaa tarpeeksi. Kaasarit on otettu vielä kertaalleen pöydälle. Rupesin vähän vertailemaan näitä sulukia systeemeitä tähän purkuosakaasarin alkuperäiseen versioon. Ja tässä voidaan todeta semmonen systeemi, että nyt jos katsotaan tätä kaasarin kielekettä, mikä sulkee bensan tulon. Eli tämä nalapurahan liikkuu täällä näin. Eli käytännössä kaasari on näin. Tuo kieleke tuossa lähtee nousemaan ylöspäin sitä mukaan, kun tänne kaasarin pohjaan tulee bensaa. Ja nyt tässä voidaan havaita tämmönen juttu, että tänne kun ollaan laitettu nämä korjaussarjat, niin nuo kielekkeet osoittaa huomattavasti ylöspäin. Eli silloin meillä on bensan pinta paljon alempana kuin mitä näissä oli aikaisemmin. Ja se nyt saattaa aiheuttaa tuon, että ei saa soppaa silloin kun me lyödään kaasua. Tästä kun katsotaan, tuohon aika lailla vaakassa tuohon kaasarin pintaan nähden. Ja näissä tuo sojottaa tuonne ylöspäin. Eli tehdään semmonen temppu, että väännetään tuota kielekettä tuosta vähän ja säädetään tää silleen, että tuo on samassa tasossa tuon kaasarin rungon kanssa. Me otetaan tuosta ja väännetään vaan. Mitenhän tästä olisi paras vääntää? Onko se vaan tuosta? Joo. Nyt alkaa olemaan jo vähän parempi. Nyt on aika hyvä. Tehdään sama temppu tälle kaasarille. Niin kuin nähdään, tuossa on nyt ero. Tuo on tasalla ja tuo törröttää ylöspäin. Tehdään tuosta pikkusäädöt. Olisiko se siinä? Pikkusen vielä. Nyt on aika hyvä. Ei muuta kuin kaasarit nippuun ja kokeillaan. Sielläpä meillä olisi taas kaasarit paikallaan. Jännityksellä katsotaan, että kävisikö se jo vähän paremmin. Otin vielä kertaalleen kaasarit tähän pöydälle ja rupesin kahtomaan tätä tyhjäkäyntisuuttimen kokoa. Ja tässä suuttimessa lukee, että tää on 35 kokoa. Ja meillä tuli tuossa korjaussarjassa 45, 50 ja 60. Laitetaan 50 tuonne sisään ja katsotaan, kävisikö se vielä paremmin sitä tyhjäkäyntiä, koska nyt se on siitä tyhjäkäynnin tuntumasta vähän laihalla. Korjausta vielä. Tässä olikin 45, 55 ja 60. Heitetään nyt sitten 45 sinne. Tästä myös saadaan toinen kaasari auki. Tuolta tyhjäkäyntisuutin pois. Tuosta 45. Toivottavasti tämä auttaa. Kyllä tällä tekisi mieli päästä ajamaan.
Siellä on kaasarit 1000 kerran paikoillaan, 4-vitosilla, tyhjäkäyntisuuttimilla. Let's test it. Tyhjäkäyntiä täytyy vähän säätää isommalle. No niin. Nyt ei poa. Yllättävän hyvä. Joo. Ei käytetä enempää, tulloo savua tänne sisälle. Tuntus ihan hyvältä. Täytyy saada kone vielä lämpöiseksi, mutta tässä on valitettavasti vielä yksi juttu, minkä tuossa huomasin. Elikkä tuosta. Tuolla jonkun verran. Siihen täytyisi varmaan jotakin byllinkiä laittaa väliin. Lähtisiköhän tuo remmi tuosta ihan vaan näin. Kyllä. Ihmisen päälle. Tuolla päässä on mutteri. Otetaanhan se auki. Lähteekö tää? Se on muuten tiukassa. Lähtihän se sieltä. Painoin jarrua ja väänsin, niin kyllä se sieltä lähti. Ja tässä on tämmösiä simmejä tässä päässä. Täältähän tullaan vaikka minkälaista palikkaa. Lähteeköhän tää tästä vaan vetämällä? Näyttäis lähtevä. Otetaanpas tästä nämä 3 pulttia pois ja katsotaan, saadaanko tää akselihomma tältä pihalle. Mitenköhän tuon pitäisi tuolta niinku tulla? Sehän lähtikin ihan vetäisemällä vaan. Tässähän on nyt semmonen juttu, että mahtuuko se sieltä tulemaan? Mahtuu. Ai että, tämä oli suunniteltu hyvin. Sitten se lähti. Vähän näyttää siltä, että tuohon on kulunut aika laillakin tämmöiset raput, jos se on pelkkää kulumaa. Tää laakeri tuntuu ihan hyvälle. Mä veikkaan, että tuossa olisi pitänyt olla semmoset lukitusruuvit, mutta kun niitä ei oo ollut, niin tämä akseli on päässyt pyörimään tyhjää täällä sisässä. Ja nythän tää on ihan väliä. Tehdään sille, että hitsataan tähän palkoja, sitten laitetaan tää akselin pätkä sorviin ja sorvetaan siitä tuo pinta sille, että tämä pala on tiukka. Laitetaan noista reijistä lukitukseksi ihan vaan M5 pultit. Nää menee tänne kun pulttikoneella jurskautetaan. Katkaistaan vaan hyvää mittaa. Siinä on vähän täytehitsausta suoritettu. Sorvilla pyyhkästään pinta hyväksi, niin se on siinä. Siitäpä myös survastaan tuo akseli tuonne. Se olisi aika lailla niinku siinä. Nyt alkaa olemaan aika hyvä. Siinä on nyt 2 lukituspulttia. Ei varmasti lähde pyörimään nää tyhjää. Ei muuta kuin takaisin kiinni ja vetoja. Nyt ei oo väliä. Erittäin hyvä. Remmi siihen enää takaisin paikalleen. Se on siinä. Kyllä lähtee. Muuten hyvä, mutta kahtokaapa. Tuo variaattorin lautanen vähän vatkaa tuossa. Siinä on käynyt luultavasti sillä lailla, että kun mä hitsasin tuonne vähän ehkä turhankin innokkaasti, niin se on nyt tuota akselia vähän vetänyt kierroon. En nyt sano, että tuo mikään voitonjuhla-aihe on, että tuo akseli on kierro, mutta ei se auta kun ottaa irti. Täytyy katsoa, jos sen rässillä saisi painettua vähän suuremmaksi ja sitten
meillä saattaisi olla mahdollisuus päästä ajamaan. Ois pitänyt hitsata sitä pikkusen rauhallisemmin, mutta jälkiviisaus ja jossitteluhan se on parasta. No nyt on taas akseli otettu pöydälle ja kahtelin tässä vielä tätä laakeria, niin tässähän on tuo sisäkoolihalaki, niin kuin näkyy. Ja mä epäilen, että se on halennut sen takia, koska mä oon laittanut tuohon tuommoisen vähän niin sanotusti väärän kokoisen ruuvin. Halkihan se on. No, soitin Jyväskylään laakerisentterille ja siellähän on tavaraa hyllyssä. Ei auta kun lähteä ajelemaan Jyväskylään ja sittenpä meillä on uusi laakeri. Täytyy sitten vaan vielä tuo akselikottaa rässätä suoraksi, niin sittenhän siitä voisi tulla jopa hyvää. Katsotaanpas tilanteita kohta. Noin vaan pyörähettiin äkkiä Jyväskylässä ja tässä meillä on viimeisen päälle uusi laakeri. Ois pitänyt jo heti alusta asti hakea uusi laakeri. Varmaan tuosta vanhasta laakerista on tuo sisäkoolikin jo päljistynyt, kun se on tuossa hangannut itsensä hyväksi. Mutta tehdäänpä tälle nyt tiukka sovite ja oikaistaan tuo akseli. Kaikessa yksinkertaisuudessa tuo akseli oikaisu tapahtuu tällä lailla. Eli meillä on tässä tämmönen manuaalikäyttöinen prässi. Tuo sylinteri painaa tuota akselia ja painetetaan sitä sen verran, että saadaan vähän oikaistua. Tuosta kun lähdetään pumppaamaan, niin se painaa tuota akselia alaspäin. Ei painoteta liikaa kerralla. Hyvä käydä välissä vähän kahtomassa, että miltä se näyttää. Minun mielestä alkaa näyttämään jo aika hyvälle. Ei paljoa tuo väli tuossa enää seilaa. Ja jos vähän säädetään vielä tuota sorvin terää tuohon lähemmäs, niin se saattaa piirtää ympäri asti viiva. Joo. Nyt on aika priima. Sittenpä meidän täytyy saada tää uusi laakeri tänne laiteltua. Voi olla, että lämmitetään vähän perintö-einhellillä tätä laakeria, että saadaan se tuosta menemään. Ei viti hakata tätä uutta laakeria nyt pilalle. Kyllä vaan einhelli toimii. Tämä se on varma peli. Jos ei mikään muu toimi, niin tämä toimii. Nyt! Ai että, se on siinä. Nyt meillä alkaa olemaan miljoonas tuomiohetki lähellä. Siellä on variaattori paikallaan. Laitetaanhan tämä kikotin tulille ja katsotaan, että vatkaako tuo lautanen tuossa vielä. Aika hyvältä näyttää. Kyllä se on nyt aika hyvä. Tehdään nyt samalla vielä semmonen temppu, että laitetaan tämä letku ja suodatin tänne uuteen bensan tulopaikkaan, niin eipähän mene roskia hirveästi. Se tiivistyy sinne. Nyt kun katsotaan tuonne tankkiin, niin sieltä lähtee tuo letku. Ja sen letkun päässä on tuo meidän suodatin. Nyt se toimii niin kuin sen pitää. Siellä on ilmanputsarin koppa ja kaikki paikallaan. Hihnan suoja täytyy vielä pistää. Joo, kaikki siellä pitäisi olla. Se on siinä. Akun kiinnike. Näin. Lynx Cobra. 1993 vuosimallia. 500-kuutioinen. 2 kaasarilla varustettu nestejäähytteinen supermallinen sportmoottorikelkka. Nyt on vihoviimein tilanne siinä pisteessä, että voidaan lähteä suorittamaan pieniä testiajoja tällä meidän Lynxin Cobralla. Ensimmäinen visiohan oli se, että olisi tehty pienet roplingit ja päästy ajelemaan, mutta nyt vähän tuli ekstra rassuita, mutta nyt sen pitäisi toimia. Siitähän se lähtee. Laakin peli! Hyvähän tuolta vaihesilmää. Kyllä kiipeää! Katsotaanhan mitä se 500 Lynxi sanoo!
Täytyy pitää pieni huoltotauko, taisi jämähtää tämän puolen iskari pohjaan. Täältä jos vähän joustetään, niin ei se liiku mihinkään. Kokeillaanpas kiskasta tuosta. Kyllä se jäi sinne. On se raju peli päästää. Kyllä sillä vauhtia saa. Kyllä imee! Oi vitsi! Tässä me voidaan kääntyä. Pääseeköhän täällä umpisessa? Ai, vai vielä umpisessa? Eihän täällä löydy kuin kiviä. Parempi mennä tässä reitillä. Joo, käy vähän nostamassa tuo iskari ylös. Vähän kehno ajaa. Otetaan täältä rautakanki. Väännätetään se väkisin tuo iskari tulta. Jos laitetaan se tuonne. Tuosta. Ai! Lähti! Se on kisa-alusta ja näin on saatu huolto suoritettua. Se on kun tuolla reitillä päästään, niin ne lämpenee nuo iskari, niin tarvitsee huoltoa välissä. Tässä on huolto tehty helpoksi. Oikaise sitä vähän! Joo. On se tuo Aleksi Meniko. Se on hyvä. Hei, nyt jäi se suksi. Oho. Ai, noin se lähti.
Joo, nyt ollaan muutamat ajot suoritettu ja hyvin on kyllä pelittänyt toistaiseksi. Kyllä se saakin toimia noiden kovien roplinkien jälkeen. Mitäs tuosta osais sanoa? Eipä tosta oikein ole kerrottavaa. Teot puhuu, ei sanat niinkään tämän kelekan puolesta. Lynxin Cobra. Katsotaanpa mitä täällä pelli alla on. Vieläkö täällä on kaikki kunnossa? Kyllähän täällä ihan hyvältä näyttäisi. Vilastaanpa tuota remmiä huvikseen, että onko meidän variaattorin linjat pysynyt hyvään. Jos nuo variaattorin linjat heittää, niin remmi syö äkkiä itsensä pilalle. Näyttää aika priimalle. Tuo reuna on vähän rispaantunut, mutta tuo on saattanut kyllä jo olla. On erittäin hyvä. Toimiva peli, mutta kun pitää ja päästää. Kyllähän sitä sai taas vähän rassata, vaikka ajatus oli, että saadaan pienellä sepityksellä ajoa, mutta en mä nyt tiedä, olko tuossa loppuun niin kova sepitys kumminkaan. Ei kannata puheissa suurennella näitä asioita. Ei muuta kuin pelti kiinni ja vetoja. Ai että, nyt on mahaa täynnä ja mieli virkeänä. Pahimmat ajotuskatkin on saatu nyt pois. Pienimuotoinen savottahan siinä meinas olla, mutta onpahan se nyt saatettu elävien kirjoihin. Täytyy tässä vielä pöydät putsailla. Tänne on tätä ryönää kertynyt jonkun verran. Eiköhän meillä nyt ala olemaan hommat purkissa. Oikein paljon kiitoksia kaikille. Katsotaan mitä ensi kerralla keksitään. Mutta eiköhän me jatketa näillä eväillä eteenpäin. Se on hyvästi.